niin se on tavallaan koko ajan helpompaa löytää kaikkia tosi hyviä juttuja lisättäväksi siinä. Mutta se oli oikeastaan, se oli se ratkaisempi juttu siinä, että ja se oli kyllä, täytyy sanoa, että David Kulpen täytyy kiittää sitä, että löytytään tavallaan koko elämän kuuntelun idea. Että ei tarvitse yrittää luopua mistään, ei tarvitse kontrolloida mitään. Voi ihan vapaasti tehdä ja syödä mitä huvittaa, mutta aina parantaa laatuja, lisätä hyviä juttuja. Ja sitten tavallaan, kun sitä voi tehdä vielä kaikilla elämän alueilla, niin se on aika hauska. Oli pilviä tai sitä muuta. Ja tosiaan niin, no pitäisikö mun tässä, mä voisin tässä vaiheessa laittaa jo tästä kiertää vaikka. Mitä sä oot ajatella, että mä ajattelen punaiset laput sillä lailla, että kun täällä on semmoisia ihmisiä, jotka ei saa suutaa auki, mä oon hyvä esimerkki siitä, niin voi kirjoittaa siihen paperille, jos ei uskalla kysyä ääneen. Voi kirjoittaa siihen punaiselle lapulle kysymyksen ja sitten toimittaa eteenpäin Ollille. Olli voi sitten siitä vastailla, eli se on ihan sitä varten, että kyssäreitä saa. No, miten tässä käytössä paras tehdä? Siis mulla on tässä 20 ja sitten tällaisia lappuja. Niin, on se silleen, että jos tulee kysymys, niin nostaa käden, jos mä heitän tämän vaan. Tätä ei nyt tietysti tarkoittaa. Ja sitten,